Tässä nähdään vielä tämä viimeinen kierros, eli Valtteri lähtee hakemaan tuohon pääsuoralle ohituspaikka Okonista ja siitä se onnistuu. Eikö me nähty yksi tällainen suoritus tuolla Pakun kisassa muutama vuosi sitten? Troll vastaan Bottas. Kyllä. Siinä nyt on aikaisemmin sitä tarvinnut tehdä. Bradleykin siellä Bradley ottaa. Lord vetelee ihan ylävitosia. Totokin tuntuu, että sai, no en sano mitään, mutta fiilikset ainakin mielen. Korkealle. Tyytyväisen kyllä. Mielen niin sai. Aika hurja päivä on takana kyllä. Ja siellä johtaja psyykkaa tiimiä. Eipä se nyt